Moi! Eilen jouduttiin peruuttamaan eduskunnan kyselytunti ja niinpä se järjestetäänkin täällä ven Ensimmäinen kysymys menee vihreän puheenjohtajalle ministeri Ohisalolle, joka niin kovin kauniisti on puhunut avoimuuden ja läpinäkyvyyden puolesta. Kysymys kuuluu, kun hetemään työryhmä, joka pohti näistä rajoituksista luopumista... Esitti valmiin päätösesityksen hallitukselle, jonka pohjalta hallitus sitten teki päätöksensä, niin miksi tämä hetemään työryhmän ehdotus on salattu? Jos se olisi julkinen, niin pystyisi paremmin suuri yleisö tietämään, mitä hallitus siitä esityksestä muutti. Toinen kysymys. Kun oli nämä mallintamistyöryhmät, ja nyt päätettiin julkistaa niiden premissit ja lähtökohdat, niin tänään sanoi lehdessä työryhmän jäsen, että meitä kiellettiin kertomasta työn sisällöstä ulkopuolisille. Kysymys kuuluu, kuka kielsi ja millä perusteella, koska se kieltäminen ilmeisesti ei perustunut lakiin. Seuraava kysymys menee ministeri Henriksonille, oikeusministerille, joka kovasti on korostanut taas sitä, että näiden rajoitusten purkaminen on vain juridiikkaa koska ne on purettava silloin, kun ne eivät ole enää välttämättömiä. Tätähän korosti esimerkiksi siinä Uudenmaan sulun purkamisessa välittömästi. No, Saska Saarikoski kirjoitti eilen, että Ruokolahdella on enemmän tietoa siitä kuuluisasta Ruokolahden leijonasta kuin tästä koronaviruksesta. Ja nyt kysyn teiltä, ministeri Henriksson, miksi on välttämätöntä pitää Ruokolahden kahvilat ja pizza -kepapit kiinni vielä kolme viikkoa, vaikka siellä ei ole koronaviruksesta mitään tietoa, vastatkaa siihen. Viimeinen kysymys menee ministeri Pekoselle, sosiaali- ja terveysministeriöön. Kun nyt puretaan rajoituksia ja Suomea avataan, joka on oikein, niin on sanottu, että otetaan muita suojauskeinoja tarvittaessa käyttöön. Miksi te ette anna suositusta maskien käytöstä esimerkiksi kaupassa tai julkisessa liikenteessä? Miksi ette anna? Miksi teidän pitää vielä asiaa selvittää, kun miljoonat ihmiset ympäri maailmaa käyttää näitä maskeja ja muissa maissa on todettu, että niistä on jotain hyötyä? Tähän liittyen aivan lopuksi. Antakaa nyt ihmeessä meille riskiryhmään kuuluville yli 70 se neuvo, että totta kai he voivat lähteä kesämökille Kunhan siellä pitävät huolta näistä turvallisuusohjeista, kuten turvavälistä ja siitä, etteivät liikaa lähde sinne kylille hyppimään. Antakaa heille tämmöinen ohje, vapauttakaa heidät lähtemään kesämökeille. Ei muuta. Moi!